Heippa! Tää video on sellainen, että me syödään tunnin aikana 11 jäätelöä. No ei oikeesti. Mut meillä on tuo pakkasessa 11 jäätelöä. Ne on kaikki sellaisia uutuusmakuja 2022 vuoden. Ja me maistellaan niitä ja annetaan arvosanoja. Tää on perinteinen video meiltä. Ja Lukas on mukana. No Lukas aina mukana. Mutta muistakaa pistää pelkut pystyyn, seuraa Instassa ja aloitetaan vaan heti. Lukas käy hakee ekan mau. Ekana maistaa tätä. Ja kertokaa kommiin, ootteko maistanut jo näitä ja mitä tykkäsitte. Näyttää, että se lukee Jähis, vaikka se on Jättis. Niin iso H olisi tossa, jos se olisikin oikeasti sen nimi. Jähis. Ulkonäkö. Tuommoinen. Maistetaan tästä vähän molemmat näin. Sisällä on jotain. Miten annetaan ne arvosanat? Mä ainakin tykkään taas siis suklaa niin kuin jäätelöstä, niin varmaan ihan 10/10. Jäätelöä, kaakaotäytettä, maitosuklaan makuista kuorotetta, pahdettuja riisimuroja. Maistan tuota keskellä olevaa. On hyvä. Anna mä vähän vielä otan tässä näin. Mä otan, oi. Tää on aika makee. Vaikea antaa arvosanoja. Mutta tää on eka, niin ei voi vertaa mihinkään. Jos mä annan 8. Niin kuin jos 10 on paras, niin tää on 8. Syöks se oikeesti? Käyks mun hakee seuraava? Joo. Haeta aina vuoron perään, niin sitten se on yllätys. Superpinkki seuraavaksi. Ja tää oli sellainen, että on ollut joskus ennenkin myynnissä 1980-luvulla. Mä en oo maistanut tätä ennen kuin mä oon syntynyt 1990. Ai, onko se 30? Joo. Eikö sä muistanut paljon mä oon? Paljon sä luulit, että mä oon? Jotain 40. No 30. Onko se tasan 30? 31. Haukka ja anna poksua. Tää poksuu. Ja tää väri on mun lempiväri varmaan. Joo, tuossa näkyy. Onko hyvä? Oh, jääkö meillä tää haisee? Huppakupalta. Maistuu vielä tutut karkilta. Joo, tää poksuu. Oh! Hyvä ääni. Voisitko ostaa uudestaan? Kuuluu se ääni kameraa? Kauhean kuuluu. Nyt sä syöt senkin. Tästä tulee oikeesti video Lukaksen tunnistuksesta jäätelöä. Viedäänkö toi isille? Hei arvosana. Paljon annat? Mä tykkäsin tästä hirveästi. Enemmän kuin äskeisestä. No saman verran. Annaks sä sit taas täydet pisteet? Joo. Koska mun mielestä... voi pistää 11/10, kun mä pienenä aina joku 1 000 000 10. Täällä mä annan 7. Mä arvasin. Joo. Mä en kauheasti tykkää tästä mausta niinku. Poksu minä parhaan. Joo. Mä menen vielä isille. Joo. Pätkis! Nam. Oho, mitä sulla huomenna koulussa? En mä muista. Pallot näyttää pupun papanoilta. Mutta maistuuko? Nää on karva tää!
Kato, mikä täällä tirtaa. Nuorison papana. Heitti, se on paha nuorossa. Se ei edes poikki, se on kova. Maistuu pätkis. Maistuu black chocolate. Nyt ei niin black. Aika makeeta. Paljon annat tälle arvosanaksi? 5/10. Aina peitto. 5/10, ei se sulle ihan niin. Se naama meni ihan suklaaseen ja tää päiväpeitto. Kyllä tää oli parempi kuin tämä, mutta tää oli parempi kuin tää. Vaikka 7.5. Tää on mun lemppari karkkeja. Niin onkin. Ihanat värit. Otetaanko lusikalla vai suulla? Joo, tässä suulla. Onko se löyhä? Onko se tunnista? Eikö? Maista. Kyllä voi sanoa, että karkki on parempaa. Hyviä. Maistuu. No. Siltä keltaiselta turkinpippurilta. Niin maistui. Ehkä joku 6. Okei. Okay. Kyllä mä silti tämän vielä mieluummin ostaisin kuin tämän. Jos mä annan tälle 7. No 6. Joo. Hyvät iltapalat. Mallia. Hei! Hei Lukas! Vielä isille! Varta on kasvanut. Lukas. Aloituskuva. Aloituskuva. Valion jäätelö, lime ja sitruuna. Housut on ne jäätelös. Joo. Se näyttää hyvältä. Sit se on varmaan ihan kirpeä. No ei oo hyvä, mä en tykkää. Mä annan tolle 4/10. Paljon sä annat? Haisee siltä, kun mä tein sitä Movakidia, niin haisee siltä sitruunausilta. Mitä sä teet? Sitä pastaa. Oh. Mitä ei se ollut Novakid? Se oli Carrot Kitchen. Se oli vahinko. Mä en mene sekaisin, ne on samannäköisiä. Samannäköisiä. Mä mietin vielä. Seiska. Joo. Hämis. Salmiakki päärynä. Juoma jää. Mä varmaan tykkään tosta vihreästä enemmän kuin tosta mustasta, koska se on salmiakki. Siis olisi pelkkä musta. Joo, joka toinen. Jos sä syöt tän mustan. Joo, mutta mäkin haluan maistaa vihreätä. Joo. Eli mä otan tän musta. Ei, toi on ihan hirveen jäistä. Niin, aina kun mä syötin, se on sellaista
hirveä kylmää ja jäistä. Tää on hyvää. Mä oon pikkasen maista saunakki. Niin mä saanut yhtään. No. Ehkä sä totut siihen. Voi ei parta, ei kun viikset. Äsken oli valkoinen parta ja nyt on mustaa. Poika syöttää äiti. Joo, tää on sun hyvä. Siis... näistä. Kaikista mitä mä oon maistettu. Jos nyt menis niinku kesällä kauppaan, mä ottaisin ton. Mä annan sille 9. Mut se ei kuitenkaan ole täydellinen, mut tosi kiva kesällä uimassa. Hellepäivänä. Paljon annat? Mä tykkään päärynästä, mutta en tykkää salmiakista. Ja vähän niinku 5. Pingviini, vanhan ajan vanilja, karamelli. Tästä näin. Hei, tää näyttää ihanalta. Sä syöt se. Mä tykkään karamellista. Joo, mutta tää päällinen on vaniljaa. Ja sit täällä on sisällä karamellisydän. Tosi kivan näköinen. Tää on pikkunen. Ei liian iso. Ja varmaan halpa. En mä tiedä. En kattonut hintoja. Tää on hyvä. Hei, tuolla on se sydän. Tästä näytän miltä sydämeltä. No sen nimi on, kun se on siellä sisällä. Vähän niinku sydän on täällä sisällä. On tää mun mielestä hyvä niin 8. Joo. Tää valkoinen on 7, sit tuo keskusta on 10, niin sit tää saa 8,5. Mut tää keskusta on oikeesti 10. Ai Riimän keskusta. Vai Helsingin keskusta? Ei minkä vaan keskusta. Joku keskustan keskusta. Keskuskenttä. Joo. Mä vien tän tonne nyt. Huomenna voi syödä näitä, mistä on niin syvän. Little finger. Mä tuon samalla toisen. Valkosuklaa lakritsi. Tää sopii tän koiran kaa. Ja sit täällä oli lintu tossa kuvassa. Mä mietin, että tää ois ollu musta, koska tää pakkaus oli musta, mutta tää on kaale. Kato sinne. Joo, tässä näkyy läpi. Tää päällinen on ihana. Mä tykkään valkosuklaasta. Tää on kaikista parasta. Toi niinku, oliks tää suklaa? Joo, valkosuklaata. Niin, se on hyvää, mut se sisältö ei oo niinkin. Paljon annat? Mä annan tälle 5/10. Tää saa 9. 9 pistettä. Badelma jogurtti. Tässä näkyy niinku punaisia. Sopii sun paidan väriin. Lukaksella tuli vähän väsy, kun söisi aluksi niin paljon. On hyvä. Lukas nukahtaa. Paljon kelloa. 14:08. Paljon sä luulit, et kelloa? 22. Mä annan tälle 8. Vähän no, kirpeä. Niin on, kun se on semmonen se vadelma ja jogurtti. 8 tai 7. Mut voisin ostaa uudestaan sitä. No jää nyt pakkaseen tämmösiä puolikkaita, kun me ei takseta syödä kokonaan. Mä en ainakaan. No huomenna koulujälkeen sitten. Enpä. Överi kinuski. Kummas kontaa maassa on tippunut. Niin kun mun ei sattuu, kun oli siellä treeneissä. Niin. Tää näyttää jotain niin kuin mun lemppareilta. Taas tommosia pupun papanoita. Mm-hmm. Kivan näköne. Tää on hyvä. Hei, tää on ihana. Onks mä antanut millekään 10?
mukaan. Mieti oikeesti tunti, jos syönyt nää kaikki. Me oltiin silloin jalkapallojoukkueen kanssa jäätelötehtaan. Niin muistaaks sä monta mä söin siellä? Kuinka monta? 8. Ei mulla olisi tullut huonoa oloa. Mut ainakin ulkonäkö näyttää joltain 10 ja joo. 10/10. Joo, ulkonäkö on hyvä ja maku on hyvä. Makea olo on jo vähän niin vaikea antaa arvosanoja. Joku 9, tosi hyvä. Voisin syödä tämän uudestaan, varmaan ostan kesällä vielä tämän överin. Mut tuntuu siltä, että ei ikinä halua syödä jäätelöä. Klassik, paahteinen voi, suolainen karamelli. Lukas menee ottaa jotain ruisleipää, kun sillä on niin huono olla. Tää on ihanan näköinen. Mitä? Voitko maistaa? Tää on ihana. Tuo maistaa. Ei, välttää. Hirveän makeeta. No, mitä se on? 9. Yksitoista jäätelöä. Tää on 11 nyt. Lukas, tuu maistaa tää. Sit nukkumaan. Mikä sai parhaimmat pisteet? Kyllä tää oli mun mielestä paras. Kirjoittakaa alas kommiin, ootteko maistellut näitä ja mikä oli sun lempari. Ajatko nyt ostaa jonkun tästä, kun näit tällä videolla. Ja peukut pystyyn, muista seuraa Instassa ja tilaa kanavaa. Kiitos kun katsoit. Moi moi! Mä menen nukkumaan.